Teurastaja tässä, terve. Nyt on 20. päivä marraskuuta ja tämä Prodigyn mustapoksi on tullut myyntiin Prodigyn verkkokauppaan. Ja siitä alkaa olla viikko, kun kuvatin tästä unboxaus ja lupasin, että nämä kiekot arvothan. Se A5 meni omaan väkiin ja on ollut käytössä jo ledikierroksella. Mutta nämä muut menneet sitten arvontaan ja semmonen vielä spessu näihin lisänä. Kaksi tarinaa. Käytin Kuoksen kastossa radalla heittämässä ja sain näihin kaikkiin kekkoihin Kuoksan nimmarit. Ja itse asiassa siinä alkuperäisellä videolla alkuperäisessä paketissa oli tämmönen PA3. Ja se PA3 meni Kuoksalle. Ja tämä PX3 tuli Kuoksan boksista teurastajalle sitten. Koska tarvihan Kuoksalla olla ne parhaat työkalut, millä just hän tykkää heittää ja hän tykkää PA3. Niin tehtiin vaihtarit ja tämä tuli sitten tähän arvontaan, tämä PX3, ja sitten edelleen tämä PA2, tämä herkullinen 500 muovilla oleva spessu, jossa on tuon 12-kertaisen Japanin mestarin signaturekiekko. Sitten oli tämä H3, ja tässä myös Kuoksan nimmarit, ja sitten oli tämä mysteerikiekko. Kuoksakhan ei tiennyt, että mikä tämä on. Epäilys on siitä edelleenkin, että se on joko D1, D2, tai sitten siinä oli pari muuta vaihtoehtoa, oliko se reverbi ja joku muu. Mutta se on distanceraippa. Ajatuksena on nyt nämä tästä arpoa, niin kuin on luvattu. Laitan täältä näytön tallennus päälle, niin saadaan teillekin näkyviin tuo arvonta sitten. Mulla on tosiaan tänne, video alkaa pyöriä tuossa, niin tänne valinnut valmiiksi jo, hakenut sen videon, missä ne kommentit oli. Ja täältä on filtteröity duplikaatit käyttäjät, eli vain yksi kommentti per käyttäjä tulee arvontaan. Ja kommentteja oli yhteensä 67 kappaletta mukana arvonnassa. Ja nyt lähdetään arpomaan ensimmäinen. Ja vielä mennään sillä tavalla, että jos kommenteissa on laitettu, että mikä näistä keikoista kiinnostaisi eniten, niin se myös saa, hän myös saa sen keikon, ellei joku muu ole kerinyt sitä voittaa. Ja ensimmäinen lähtee tästä Mikko Oinonen. Ja kommenttina löytyy: omasta repusta ei löydy PA2, mutta ei myöskään isoa driveria, eli nuo kiinnostaa. Olisi kiva saada tietää, mikä kiekko tuo oranssi driveri oli. Annahan tänne Mikko O ja Mikolle PA2 ja driveri, jompikumpi, mutta PA2 oli ensin mainittu, niin Mikko Oinonen nimimerkille lähtee täältä sitten tämä PA2. Onnittelut voittajalle. Sitten arvothan seuraava. Tuolta alempaa Pick Another Winner ja Start. Ja sieltä tulee Otto Kähkönen. H3 olisi mainio joululahja kaverille. No niin, Otto. Otto voi antaa sitten H3 sieltä joululahjaksi kaverille. Eli tästä näin lähtee upea H3. Ja sitten ei muuta kuin seuraavaa arpomaan. Pick another winner ja start. Ja Johannes Ronkainen. PA2 olisi mielenkiintoinen. No, Johannes tietää, että PA2 meni jo tuonne Otolle. Mutta katsotaan tuo viimeinen keissi. Jos katsotaan, mitä sieltä tulee kommenteista, että paras on kuitenkin niin, että se mitä joku toivoo, sen just saisi. Ja mehän ei tiedä, mitä se viimeinen voittaja vielä toivoo. Niin jos se toivoo tätä driveria, niin se menkö tälle. Ja Otolle lähtee, Johannekselle lähtee sitten tämä PX3. Pick another winner ja start. Ja sieltähän tulee Niko Malinen. Katsotaanpa, mitä Niko on kommentoinut. Kaikki oli hienoja, kun itsekin heitän Prodigyn kiekoilla. Tehdään sitten niin, että Johannekselle lähtee tuo mysteeridriveri. Vanhan tänne vielä noin merkki. Ja PX3 lähtee sitten Malisen Nikolle. Ja näin on nämä kiekot nyt arvottu. Kuoksan nimmareilla todellista spessua. Ja jos sulla vähän harmittaa se, että et nyt itse voittanut tässä arvonnassa, etkä ole tämmöistä mustaa boksia hommannut, niin ei hätää.
Teurastaja nimittäin hankki tämmöisen sinisen boksin ja lisäksi vielä tämmöisen oranssin boksin. Tämä sininen boksi on se, mitä on jälleenmyyjillä myynnissä. Ja tältä seisomalta alan kuvaamaan unboxingia tästä sinisestä boksista ja myös tämmöisestä oranssista, joka on niin sanottu summer box. Ja kummastakin tulee omat unboxing-videot ja luultavasti myös arvonta, eli kannattaa ottaa teurastajan kanava haltuun, tilaa kanava ja sitten näet nämäkin videot ja voit osallistua niiden arvontoihin. Tällä kertaa ei muuta. Musta boksi on tullut myyntiin Prodigy-storeille, Prodigy-store Euroopelle. Sininen boksi on jälleen myynnillä. Jos olet onnekas, niin voit löytää tämmöisen oranssinkin boksin jostakin, jos on näitä kesäbokseja jonnekin jäänyt. Semmoinen vinkki, jos sinun paikkakunnalla on kärkkäinen, niin siellä oli alennuksessa nämä siniset boksit 20% alennusta. Eli normaali hinta oli sen 50, niin lähtee 40 tai 3,90. Ja samoin siellä oli alennuksessa 12% alennusta tästä oranssista boksista ja hinta oli joku 43€. Semmoinen amatööritipsi teurastajalta. Mutta hei, muuta kuin mukava katsoa tämäkin video ja hyviä heittoja sulle. Se on moro!